Moikka! Mä oon Riikka ja sä oot tullut mun neulekanavalle. Palasia arjestamme katsoa mun neuleaiheista videota. Ihana kun oot löytänyt tänne ja tervetuloa. Mä näytän tällä kertaa yhden valamintyä ja kaksi keskeerästä, mutta alussa mä voisin sanoa tästä päällä olevasta paijasta. Eli tää malli löytyy Ravelrystä. Tää on semmonen kuin Auer. Tässä on vähän tämmöset niinku, olisiko näistä lepakkohihat, mutta muuten tää on tämmönen tosi peruspaita. Pääntiessä on joustin, helmassa on joustin ja sitten hihoissa on joustin. Ja mulla on tässä tämmönen ihanan sävyinen ruskea lanka. Tää on Sulosopin lankaa ja tää oli muistaakseni joku merinosekote. Tää on semmoista aika paksua, eli DK-vahvusta saasakrammassa on, olisiko se sitten suunnilleen 250 metriä. Reilu 200 metriä kuitenkin. Ja mä kyllä tykkään tästä tosi paljon. Tää on täältä pääntiestä tämmönen aika pieni, mutta toisaalta niinku sekä ei haittaa. Ainut ongelma tässä on vähän ollut nämä olokapäät, että ne tahtoo olla sille, että ne ei ihan asetu kunnolla tuohon. Mutta muuten tää on ollut kyllä tosi kiva. Nää hihat on tosiaan täällä tämmöset aika alas täältä kainalosta. Ja muuten nämä on sitten täältä ranteen läheltä niinku tämmöset aika tiukat. Pikkusen tämmönen löysä malli ja tämmönen sopiva housen kanssa piettäväksikin. Mä en ottanut tehdä tästä Ravelrymittä projektia. Mä välillä teen niitä aika huonosti, mutta mä linkkaan tähän video alle sen ohojeen, että millä ohjeilla mä oon tehnyt tämän, mutta löytyy semmoisella nimellä kuin Auer. Ja sitten voitais katsoa tää mun valmistyö, jossa oli lankana tämmöstä Langin supersok-lankaa. Eli tässä yhdessä kerässä on 150 grammaa ja tässä on 410 metriä. Ja tää oli semmonen kuin kitin vaalea tää sävy. Ja mä olin tosiaan suunnitellut tästä sukat ja tätä on sitten jäänyt, niin mä nyt tekin tästä nämä tämmöiset palamikkosukat. Näiden sukkien ohje löytyy semmoisesta kodinkuvan lehen mukaan mökille lehestä. Ja näiden nimi on siellä semmoinen kuin puna-apilasukat. Ja nämä on neulottu 7 välistä langasta, mutta mä neuloin nämä sitten vähän ohuemmasta langasta. Niin sain näistä lastensukat. Ja nämä aloitetaan tätä kärestä. Sitten näissä on tiimalasi kantapää. Ja sitten on lyhyt joustin tuolla varressa. Ja sitten muuten näissä on tämmöistä palamikko pitsi neulosta. Mä tekin näihin sukkiin 3 kertaa tää malli kerran. Ja sitten kun olin tehnyt 1,5 kertaa, niin tekin ton kantapää. Ja sitten tekin vielä toiset 1,5 kertaa. Ja mulla oli näissä tämmöset saijakon puikot. Nää on 2,75 milliä. Ja ne on yleensä sopivat mulle, kun mä neulon tämmöistä lankaa, jossa on saasakrammassa semmonen 300 metriä. Ja tää oli kyllä tosi kiva malli, mutta mä oon aiemminkin jo kertonut, että siinä kaaviossa oli kaikenlaisia ongelmia. Siinä oli virheitä ja puuttu merkintöjä ja kaikkea, mutta mä sain kyllä sillä silti sukat aikaiseksi. Mä aloitin tämän semmoisella vähän erilaisella aloituksella siinä ohjeessa. Eli mä pyörittelin sen langan vaan puiko ympäri. Siinä olisi pitänyt vissiin luua vaan toisen puolen silmukot ja toiset sitten nostaa sitä lajista. Mutta mä teen silleen, että mä pyörittelen sen siihen puikolle, niin saa siistin tuosta kärjestä. Ja näistä lisäyksistä teki sille, että toinen kallistuu toiseen suuntaan, mutta muuten on tehnyt ihan se ohjeen mukaisesti. Ja nämä sukat painaa yhteensä 60 grammaa, eli tuota lankaa jäi vielä aika paljon. Mutta en vielä osaa sanoa, mihin sen käytän. Jossain vaiheessa käytän sen sitten johonkin, mutta nämä menee tule meidän ekaluokkalaisille sitten sukiksi. Nämä on siis semmonen reilu 30 koko ja ihan ohjeen mukaiset silmukkamäärät ja 60 grammaa lankaa. Eli tuo oli vähän ohuempaa tämä ohjeessa. Eli jos se ohje oli 7 välistä langallinen, niin tämä on semmoista suunnilleen nalle vahvusta lankaa. Mä aika monestikin teen sille, että jos mä haluan jollakin niin kuin aikuisten ohjeilla lastensukat, niin mä pienennän sitä langan vahvuutta silleen, että no mä vertaan nyt, että 7 välistä langan tilalle tulisi nallelanka tai nallelangan tilalle tulisi sitten pennalanka. Mutta silleen kun pienentää niin sitä langan vahvuutta, niin sitten saa aina lastensukatkin sillä aikuisen ohjeella. Tuo oli tosi kiva malli ja kaunis malli, mutta se ohje oli semmoinen, että en tosiaan suosittele sitä ihan aloittelijalle. Jospa siihen ohjeeseen saataisiin korjaus, niin sitten se olisi kivempi. Tänään mulla on nyt molemmina, joten pitihän mun sitten aloittaa seuraavat sukat. Ja nämä on Sari Nordlundin elokuun sukat. Eli Sarilla on semmoinen kesäsukkakalimenosa, että 4 peräkkäistä kuukautta tulee sukat, niin nämä on sitten elokuusukat. Ja mulla on lankana täällä tämmönen keltainen, vähän kimaltava sukkalanka.
tää on jotain glittersukkaa ja tää on Ikken lankaa. Ja oikeastaan muuta tietoa mulla ei tästä olekaan. Tuo on vanha lanka ja tää on oikeastaan purkulankakin. Sasakramassa on varmaan reilu 400 metriä, kun on tämmöstä ohutta lankaa. Ja mä oon nyt eka sukaa aloittanut täällä. Tähän tuli tämmönen taitettava tämä varsi. Ja nyt pitäisi sitten tehdä siljää. Vähän mä mietin, että tuleekohan näistä liian isot, kun mä ajattelin, että mä tekisin tuolle meidän 5-vuotiaille näistä sukat. Vähän pitää vielä neuloa tästä ja katsoa, tuleeko liian isot. Että kavennanko tuosta sitten vähän nilikkaunta silmukoita vai aloitanko sitten kokonaan alusta ja teen vähän vähemmillä silmukkamäärillä. Mutta tästä mä oon tehnyt jo yhdet aiemmat sukat tähän kesäsukkakalliin, niin nyt tulee nämä toisetkin sukat. Tämä on tosi kiva lanka ja mun mielestä mukava neuloakin. Ja tämmöisessä ohuessa langassa mä käytän näitä 2.25 mm puikkoja ja mä sanoinkin viime jaksossa, että kun mä olin tökännyt niin paljon niitä puikkoja, niin mulla ei tullut tähän sormeen reikä. Ja moni laittoi siihen vinkkejä, että miten sitä voi parantaa ja nyt se onkin parantunut. Mä pystyn taas neulon tämmöisillä ohuvilla puikoilla. Mutta no mä on nyt vähän silleen, että mä mietin, että jatkanko mä näitä tälleen vai puranko mä ja teen sitten vähän vähemmän noita silmukoita tuohon alakkuun. Sitten mulla on vielä yksi keskeeräinen työ täällä, jota mä oon esitellytkin teille useamman kerran. Ja nyt se on ollut sitten vähän tauolla. Eli mulla on täällä Vuonue Wilhelmi kampalankaa. Tää on siis 70 suomalaista lampaanvillaa ja 30 tenseliä. 100 grammaa on 400 metriä. Ja tää on värihavu. Ja mulla on tosi vähän täällä enää tätä lankaa. Mutta tää on tosiaan tämmöstä kiiltävää, tosi ihanaa ohutta lankaa. Ja mulla on tässä tulossa se kuutartoppi. Ja mä oon siis neulonut tätä jo aika kauan. Mulla on täällä nää pitsikappaleet ette ja taakse. Ja sitten mä mietin, että minkälaisen mä teen tästä helmasta, kun mulla on vähemmän tätä lankainta hoiteessa. Ja nyt mä lopulta päädyin siihen, että mä teen tähän tämmösen kierretty yksi oikein ja yksi nurin joustimen. Ja teen sitä nyt niin pitkästi, kun tuota lankaa riittää. Tää on aika riitosa tää lanka, että mä oon nyt mitannut tähän tuota kerää sisältä silleen, että paljonko mä tarvitsen päättelyä, mutta tästä tulee vielä useampi kerros tuota resoria. Tuo on muuten sen ohjeen mukaan suunnilleen semmonen M-koko on yleensä se, mitä mä teen. Mutta tosiaan mulla on vähemmän tuota lankaa, niin mä sitten teen tähän vaan tommosen resori. Mä oon tätä sovittanut ja tää on kyllä tosi kiva. Tää tuntuu kivalta päällä tää lanka ja tää mittakin vaikuttaa siltä, että tää on tosi hyvä just hammeitten kanssa. Että ei yhtään harmita, että mulla ei ole enempää tätä lankaa ja että vähän sääjän tän kanssa. Tää on ihan varmasti ensi jaksossa valmis. Mä oon kastellut tän täältä aiemmin ja nyt en oo tätä helemaa kastellut, niin kastelin tämän vielä tämän helman todennäköisesti vaan ja sitten en muuten viimeistele tätä ennen. Täällä olkapäillä on nää langat, että mä vähän katon sitten, että miten tämä asettuu, että sitten vasta päättelen nuo tonne. Mutta tää on ollut kyllä kiva tehdä ja mä uskon, että tällä tulee käyttöä sitten syksylläkin. Että vaikka tää ei nyt ehtinytkään kaikista lämpimille kelleille, niin tällä on syksylläkin sitten käyttöä neulit takkeen alla ja ensi kesänä sitten tietenkin taas. Mutta tää on nyt vähän edennyt, kun mä sain päätettyä, että mitä mä tonkaan teen. Semmosia neulejuttuja mulla oli teet tällä kertaa. Mä kovasti oon tässä haaveillut, että mä ehtisin virkkaammankin. Mutta arki on sille aika kiireistä, ettei ihan hirveänä ehdi tekemään kaikkia, niin mä sitten aina jotakin käsityötä edistän silloin kun ehdin. Jos sä et oo seurannut mua vielä Instassa, niin käy ihan kattoo, sielläkin on nimellä Palasia arjestamme. Ja sitten Raveilusta levyn kanssa samalla nimellä ja siellä mulla on myytämänä mun suunnittelemia ohjeita. Mä arpoinkin niitä osa teille ja se oli tosi ihana, kun se sai niin kivaa vastaanotoa se ylläriarvonta. Mutta hei, ihana kun saa katsoa tämän videon. Ja tuuhan katsoa sitten taas seuraavaa videota. Mä kuvan teille joka viikko, niin nähdään sitten taas ensi videon parissa. Siihen asti, moi moi!